Matikainen vastaatte? No kyllä mun mielestä taitavasti tämä on käännetty taas IFK:ta vastaan tämä tilanne, koska niin kuin kaikki varmaan näki myöskin äsken teidän ruudusta, että mistä tämä lähti. Ja enemmänkin herää kysymys, että oliko Toporovski käskytetty tappelemaan ja aloittaa, koska ottelu oli muutama minuutti jäljellä ja ottelu oli periaatteessa jo lähes ratkennut, että niin selkeästi Lukko halusi ärsyttää ja aloitti tämän tappelun. Se on kyllä niin Toporovskin kautta, että kannattaa katsoa peiliin myöskin siellä leirissä. Niin se kuva tulee juuri nyt, mutta aivan varmasti tässä tulee nyt jälkipuintia ja erilaisia rangaistuksia ja sitten tässä nyrkkiä tulee aivan täysillä. Pelkäätkö mahdollista itsellesi toimitsijakieltoa tai avainpelaajille joitakin kovia rangaistuksia? No tietysti eri instanssi, joka tästä ratkaisuja hakee ja kyllä tässä nyt selkeästi tietysti on tulta ilmassa, koska Lukon valmennusjohto esitti eilen aivan selkeästi törkeä uhkauksia, että seuraavassa pelissä putoo teidän pelaajia, että en tiedä mitä sitten on edessä huomisessa ottelussa, että niin varmaan tunnetaso on molemmissa joukkueissa aika korkea. Anteeksi, tulisi joku Lukosta sanomaan? Kyllä Lukon valmentaja Makkonen tuli meidän aitioon ilmoittamaan, että nyt putoo teidän pelaajia. Se on aika tiukkaa tekstiä. No ei sinne muuta voi sanoa ja yritettiin rauhoitella, että ei kannata sanoa, että tänne meidän aitioon, että ei tällä synny nyt enempää hässäkkää sitten, että niin pitäkää ne omat uhkauksenne siellä omassa leirissä, jos teillä on jotakin suunnitelmia, että ei tarvitse äsken meitä informoida niistä. Niin, HIFKillä on huomenna ratkaisun paikat edessä. Miten joukkue nyt tulee kokoamaan itsensä? No en mä usko, että eiköhän tuolta jäänyt sopivasti nälkää siihen, että äsken siihen pelilliseen puoleen ja kotiottelu edessä, niin tietysti kaikin keinoin pyritään, että saadaan peli siihen malliin, että maalinteko on meillä ollut se ongelma, että meidän ykkös- ja kakkoskenttä ei ole pystynyt tekemään maaleja, että on luotu kyllä riittävästi maalintekotilanteita, mutta niiden hyödyntäminen on ollut heikkoa ja siinä on se meidän ongelma, että miksi me ollaan tässä tilanteessa tällä hetkellä. Kiitoksia Pentti. Kiitoksia. Matikainen oikein paljon. Tietenkin täytyy toivoa, ettei se nyt mene ihan nyrkiheiluttelemisessa toi ratkaisumatsi. No toivotaan, että koska kyllä tämä pelillisesti pitäisi ratkaista tämäkin ottelusarja. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Ja meidän aamun ohjelmaa. Meillä on